kyllä mä lähtisin ensin tulppaamaan niitä sementtitehtaita, ja tää niinku ei liity pelkästään omaan intressiin, kun ollaan tällä teollisuuden alalla, vaan näitä päästöjä tulee syntyä, että siellä on vähintäänkin se kalsiumkarbonaatista vapautuva kemiallinen päästö, vaikka energia muutettaisiin sähköksi siellä, se tulee vapautumaan tästä ikuisuuteen, kun sementtiä tässä muodossa tullaan tarviimaan. Jos teillä nyt on niin mahdollista se hintapariteetti nykyisellä päästökauppatasolla, niin mun ymmärrys on kyllä niin vetytoimijasta, että ei ole lähelläkään sitä hintapariteettia. Että siinä mielessä niin se kilpailukyky on kyllä sitten aika merkittävä. Että. Ja periaatteessa vähentääkö se sitten hiilensidontaa ihan tuolla, kun se seisoo vaan se betonikappale tuolla taivasalla, niin se sitoo tavallaan vähemmän hiilidioksidia sitten ilmasta, koska se on jo karbonisoitunut. Talonrakentaminen on varmaan niin kuin sellainen välttämättömyys, että ihmisten on pakko asua jossain näin, niin se on sitten eri juttu, mutta jotain pihakiviä näin, niin voisi hyvin olla ehkä, että niin kuin se ei välttämättä edes menisi sen päästökaupan puolesta, vaan että niin kuin sen päälle lätkästäisi sitten vielä joku jakeluvelvoite. Tervetuloa Regeneranssi-podcastin pariin. Tällä kertaa meillä on vähän erilainen jakso. Hetki sitten tuli ulos jakso tästä hiilen sidonnasta, CCS:stä, CCUS:stä ja CDM, ja ihme, se bio-CCS, kaikkia lyhenteitä, mitä mä en edes muista. Niin todettiin myös se jaksonkin jälkeen, että kun se äänitettiin, että pitäisi ehkä saada joku, joka tietää asiasta tässä oikeasti vähän enemmän kuin me itse, niin me saatiin tällä kertaa vakinaamojen lisäksi, eli meillä on myös täällä Isa ja Tuukka, jotka on mukana tässä, mutta meillä on myös lisäksi oikeastaan Suomen tämmöisen CCS-kenen kovin kaveri, ei voi sanoa teräksen kova, vaikka sitäkin sinne menee, Jonne Hirvonen, ja betonin kova sitten. Ja nyt käydään tämmöistä pientä keskustelua Jonnen kanssa. Me yritetään haastaa niin paljon kuin me tiedetään vaan. Jonne on luvannut, että me saadaan olla ilkeitä, saadaan olla esittää niin pahoja kysymyksiä kuin ikinä keksitään hänelle, että saadaan oikeasti purettua tämä CCS ja heidän karboneidi, mitä ihmettä he sitten tekeekään sen hiilensidonnan kanssa, saadaan viimeisenkin kunnolla selvyys siitä, että onko tässä asiassa mitään järkeä. Mutta voitaisiin aloittaa tästä ihan siltä, että Jonne, jos ei kaikki sua tunne, niin ole hyvä. Esittele itsesi ja kerro ihmeessä kaikille, että mitä sä teet karbonaidelle ja mikä karbonaide on. Joo, tervehdys kaikille ja kiitos vierailun vuorosta tänne, että olette ollut aiheessa, josta en välttämättä niin paljon tiedä, haluaisin oppia akkujen maailmassa, mutta tämä C, C, U ja S on sitten tutumpaa meikäläiselle. Jonna Hirvonen on operatiivinen johtaja Carbonet-nimisessä yrityksessä, jolla on vähän taustaa tietysti tuolla VTT:n tutkimusmaailmassa, ja yrityksenä vasta 2,5 vuotta meillä ikää on, ehkä myöhemmin vähän palataan siihen, että mitä kaikkea tässä on jo ennen sitä aikaa sitten tehty, ja operatiivisen johtajan roolissa ja ennen kaikkea tuon yrittäjyyden kautta, kun on Tapio Vehmaksen meidän toimarin kanssa yrityksen perustajaosakkaat, niin on tekemissä lähes kaiken kanssa, mitä pienen startupin taipaleelle sitten tässä sattuu, mutta hiilidioksidin hankinta ja tämän hiilidioksidin arvon listaminen sitten meidän teknologian saralla, ja se on se ydinaihe ehkä, mihin tällä hetkellä sitä keskittymistä paljon on tullut käytettyä, kun laitetaan hommaa pystyyn ja ollaan jonkun aikaa laitettu Suomessa ja muualle. Joo, eli Carbonet keskittyy tuonne betonin esivalmisteisiin ja niihin liittyvään jälkikäsittelyyn, ja hiilidioksidipitoisella ilmalla jälkikäsitellään betonia silloin, kun se lujuuttaan kehittää. Eli sinällään niin valmistajille kohtuullisen tuttu, että he on tämmöistä käsittelyä tehnyt sitten lämpötilan, kosteuden hallinnan avulla, ehkä jopa höyrylläkin joissain paikoissa aiemminkin, että ei mitään hirveän uutta tähän prosessin tässä meidän tapauksessa sotketa. Tämmöistä teknologiaa ollaan nyt sitten 2,5 vuotta ihan täyspäiväisesti tässä viety kaupalliseksi. Mutta no niin, nyt pitää vähän peruuttaa. Sä puhut nyt 3 ihmiselle, jotka ei ymmärrä betonista yhtään mitään. Me vähän pikkusen taaksepäin vielä, että miten tämä betonin tämmöiset absoluuttiset perusteet, mitä sinne laitetaan, mistä se koostuu, ja se on varmasti kaikki nähnyt, että päästöjä aiheuttaa betonituotanto paljon, niin mistä ne nyt oikeasti syntyy sitten ne niin sanotut betonin päästöt, jos siellä kerran tarvitaan hiilidioksidia sen kovettamiseen? Joo, hyvä kysymys, ja tyypillinen sekaannushan tulee jo siitä, että betoni ja sementti saattaa
sekaisin. Ja se on ihan ymmärrettävää, että vaikka se materiaali tällä läsnä paljon onkin, ei välttämättä termit ole tuttuja, eli betonihan pääasiassa kiviaineesta kiveä haluttaisiin liittää yhteen ja tehdä ikään kuin kiveä tässä, ja kun kiviaine se ei itsekseen liity yhteen, niin sinne tarvitaan vähän niin kuin liimaa sekaan, ja liimat sattuu olemaan sitten sementti, jolla on tosi pitkä historia sitten maailmassa, ja sitä on tehty käytännössä 200 vuotta hyvin samanlaisella tavalla sitten, ja tullaan varmasti tekemään seuraavatkin 200 vuotta on niin kuin oma hypoteesini ehkä asian tiimoilta, että sinne tulee vivahteita mukaan, mutta perusmalli pysyy samana, ja vettähän siellä jonkun verran sitten tarvitaan sekaan, niin kuin moni, jotka on tehnyt itse jotain betonin parissa on huomannut, ja tämmöinen hydrataatioreaktio sitten sitä lujuutta alkaa kehittää tuonne veden lisäyksen jälkeen, eli nämä sideaineet sitten alkaa liimata tuota kaikkia aineksia toisiinsa kiinni. Ja se päästökomponentti, johon niin kuin maailman katseet on paljon sitten kiinnittynyt, niin sehän johtuu sementistä, ja jos niin kuin 90% betonin päästöistä johtuu sementistä ja sementin valmistuksessa on käytännössä niin kuin kalsiumkarbonaatti eli kalkkikiviin, sieltä nähdään paljon vaivaa ja käytetään paljon energiaa, että saadaan hiilidioksidi irtoamaan tästä, eli kuulostaa kohtuullisen haitalliselta, jos miettii näitä päästötalkoita, mutta tälleen on tarve tehdä, että sillä saadaan reaktiivisuus aikaan sitten sementtiin, ja mistä se kova energiankäyttö johtuu, niin tarvitaan erittäin kovia lämpötiloja. Eli tämä niin kuin kemiallinen päästö, mikä syntyy, niin se on oma asiansa, ja sitten polttoaineisiin ja energiaan liittyvä komponentti on toinen merkittävä siellä, ja kuumat lämpötilat usein tarkoittaa sitten fossiilisia polttoaineita. Tässä on syy sitten betoninkin päästöihin sementin kautta. Eli ensiksi käytetään hirveän määrä energiaa, että saadaan pelkistettyä karbonaatti pois, ja sitten te työnnätte sitä niin uudelleen takaisin. Nyt pitää selittää Juho pojalle, miksi tässä on järkeä. Joo, eli se on ihan niin kuin termodynamiikkaakin, eli tämä materiaali haluaa hakeutua takaisin tuohon alkuperäiseen olomuotoiseen, ja tämä hiilidioksidikäsittely, mitä me tehdään sitten, niin me luodaan takaisin se karbonaattimineraali tai erilaisia karbonaattimineraaleja tuonne betonituotteeseen sitten, ja miksi me näin tehdään, niin moni varmaan liittää karboneetin siihen, että halutaan varastoida hiilidioksidia, tehdä teknisiä hiilinieluja. Tämä on tärkeä komponentti, ja sillähän pitää löytyä arvo ja varmasti löytyykin, mutta miksi me halutaan sitä tehdä, kun katsotaan betoniteollisuuden silmin tätä asiaa, eli mitä hyvää sillä hiilidioksidilla voi saada aikaa, ja varmaan voi poiketa vielä niin huonoihinkin asioita, joita moni Googlen betoni- ja hiilidioksidi kirjoittava varmaan häkkiä löytää tuolta, mutta saa lisää lujuutta tuotteisiin. Eli loppulujuudet ja pakkauslujuudet tulee nopeammin ja korkeimmiksi tällä menettelyllä, ja mitä se sitten tarkoittaa, niin antaa meidän asiakkaille mahdollisuuden säästää sementin käytössä, joka suoraan jo tiputtaa betonin hiilijalanjälkeä, ja ennen kaikkea sitten tälleen business-wise, niin meidän asiakkaille antaa mahdollisuuden säästää kustannuksissa. Ja sementin hinta on ollut erittäin voimakkaassa nousussa ja tulee sellaisessa pysymään jo hetken aikaa, että pitkä vapaamatkustus päästökaupassa, ja se loppuu nyt periaatteessa tänä vuonna, eli tulevan 10 vuoden aikana sementti ja teräs muun muassa, ja tulee siirtymään tuonne päästökaupan piiriin, eli vapaita päästöoikeuksia ei enää tulla jakelemaan, ja tästä tulee jo ihan automaattisesti varmasti korotusta sitten tuonne sementin hintaan, eli tämä on se suuri ajuri meidän tekniikalle, ja hyötykäyttö, vaikka sitä varastointikin tehdään. Hei, nyt kun mainitsit tuon päästökauppaan, niin tuossa on jonkun verran perehtynyt tähän päästökauppasektoriin ja vastaavasti, ja niin kuin, tähän mennessä tosiaan niin he ei ole joutunut maksamaan tästä päästöistä, että meillä on niin ainakin 2 laitosta siellä Lappeenrannan ja oliko Parasilla sementtilaitos, jotka on niin isot päästölähteet Suomessa, pistelähteitä, niin he ei kuitenkaan ole joutunut maksamaan tästä mitään, että sitä on vaan niin seurattu. 100% hyvitys on tähän asti ollut koko Euroopassa näille toimialoille, ainakin oman ymmärrykseni mukaan. Tässä on nyt 10 vuoden ajalle tämmöinen asteittainen muutos, ja samaan aikaan hiilitulimekanismi sitten tulee samalla rytmillä päälle täällä Euroopassa, että ei voi tämmöistä tuontisementtiäkään ruveta harrastamaan.
Sanoppa, kun sä tiedät asiasta, niin onko meillä sitten pienempiä laitoksia, joita tässä niin päästöinventaariossa ei vielä huomioida, vai onko nämä 2 laitosta niin Suomessa ne merkittävimmät sitten tässä yhteydessä? Joo, tänne on, tiedän, että joitain aloitteita on niin kuin pienemmistäkin vähän niin kuin vaihtoehtoisen sementin tuotantoon liittyvistä asioista, mutta käytännössä ne on nämä kaksi lähdettä Suomessa. Ei ole mitään niin kuin valtavan kokoisia sementitehtaita maailman mittakaavassakaan, mutta tietysti Suomelle hyvin merkittävät, kun miettii meidän inventaarioon, niin kyllä on. Joo, mä voin ehkä nopeasti vielä Tuukka tuohon kommentoida sen tosiaan niin kuin päästötasossa, että se on semmoinen, oliko 0,7 megatonnia Suomessa, eli 1,5% Suomen päästöistä, 2% suurin piirtein. Toki tässä nykyisessä talouden taantumassa, kun rakennusteollisuus on myös alamaissa, niin se päästö on vähemmän, mutta se on pysynyt aika sama nyt viimeiset 10 vuotta, että ei tosiaan niin kuin, ei ole tapahtunut mitään, kun samaan aikaan sitten muu päästökauppasektori on alentunut, että siinä mielessä nyt ollaan hyvin mielenkiintoisen teknologian myös äärellä, että jos me jotakin voidaan sille tehdä. Joo, ja sitten nyt ollaan oikeastaan niin kuin hyvässä tilanteessa, niin kuin sanoit, että jos tämä niin kuin lopulta tulee tuonne päästökaupan piiriin näin, niin on kyllä todella hyvä niin kuin bisnesrauna, olette huomannut näin, mutta mun kysymys olisi se, että niin kuin, onko betoniala niin kuin, miten kenties konservatiivinen, että onko sinne helppo tuoda tällaista niin kuin uuden tyyppistä betonilaatua, vai onko siellä jotain niin kuin skeptisyyttä sitten esimerkiksi sen niin kuin tuotteen kestävyyden tai muiden ominaisuuksien suhteen, näin, että miten se on edennyt teidän työssä, Jonne? No vaikka tässä nyt asiakkaista tietysti puhuu ja tekisi mieli kaunistella asiaa, mutta tämä on erittäin konservatiivinen ala ja sillä on tietysti hyviä syitä, että tuommoisia betonirakenteitakin kun tehdään, niin niille halutaan sitten varmuutta, että niillä on käyttöikä pitkä ja tämähän on niin kuin kestävyysnäkökulmastakin erittäin merkityksellistä myös tämän sanan toisessa merkityksessä, että ei tule mitään odottamatonta. Ja aina kun käy jotain pienempääkin odottamatonta, niin ne on isoja otsikoita ja äkkiä sitten tämmöisen niin kuin huonosti riskiä kestävän alan toimijoille se tarkoittaa konkurssin hyvin äkkiä, että jos joku merkittävä urakka vaikka ja siellä tulee betonilaadussa paha virhe, niin ne on isoja ne seuraamukset. Että kyllähän se käyttöönotto niin kuin uusille teknologioille on varovaista ollut. Et nyt mä näen ehkä en niinkään välttämättä Suomessa, mutta muualla maailmassa niin näen jonkun verran nyt liikehdintää sitten isojen korporaatioiden toimesta, koska tämä päästökauppa alkaa valua tuonne ja he miettii omia positioitaan keskenään. Että siellä on muutama tämmöinen dominoiva toimija sitten kentällä ja sitten paljon pieniä toimijoita mutta siltikin niin siellä varmasti hitautta tulee olemaan ja betonissa on sekä hyvä ja huono asia se, että siellä on standardit. Eli tämä on hyvin säädeltyä, mitä betoni voi laittaa ja meillä sattuu olemaan tämä oma menetelmä jälkikäsittelyn puolella standardeihin yhteen sopiva, eli meillä ei ole pakko lähteä sinne sementtiä vaihtaa johonkin muuhun ja tähän asiaan on toki moni toimija kompastellut, kun on valinnut sen reitin, että ollaan niin kuin sementtivapaata betonia tuottamassa, että se ei ole hirveän helppo reitti. Onko tämä niin kuin, nyt mitä itse tiedän betonilasta se, että valettiin justiin pari vuotta sitten oman talon perustukset ja se tehtiin paikalle valuna, niin käytännössä, jos teidän teknologia tulee hintakilpailukyvyksi, olisi se sitten aluksi vaikka niin kuin tullien tai kautta saatte myyttyä kredittejä samalla, kun valmistatte niitä kovempia, mutta se käytännössä muuttaa koko betonialan elementtivalmistukseksi, eikö? Joo, eli tämä oli ihan hyvä tarkennus, eli meidän tämä keskittyminen on pääasiassa täällä niin kuin betonin esivalmisteessa, ja sille on niin kuin merkittäviä syitä se, että hiilidioksidikäsittely on paljon helpompaa siellä, koska se tapahtuu kontrolloidussa ympäristössä, tämmöisissä kovetustiloissa, ihan jokaiselle esivalmisteelle, eli siis elementtipuolellakin on tiettyjä elementtejä, joissa ei käytetä kovetustilaa ja ei ole vielä sovellettavuutta, mutta aika monen on siellä elementtipuolella ja betonituotepuolella, eli harkoissa ja pihakivissä, ja tämä on hyvinkin samanlaista, miten tuotteita tehdään, mutta näihin me keskitytään, se on, jos katsoo globaalia markkinaa, se on vähemmistön roolissa, eli paikallaan valetaan hurjan paljon vielä, ja saatan vaikka jossain Amerikan tyylisessäkin paikassa, niin sillä saatetaan valaa samalla lailla kuin täällä 50-luvulla ja seiniäkin vielä aika paljonkin paikan päällä, ja tällä voi olla myös sellaisia poliittisia syitä, että on niin työvoimaa sillä työmailla pitää sitten mukana mutta tämä meidän niin kuin, kategoria tulee varmasti tässä ottaa jalansijaa enemmän, koska vähähiilistäminen on muillakin kuin karboneidin menetelmällä ja esivalmisteessa aika paljon helpompaa että se kontrolloituu.
tila, jossa tämä kovetus tapahtuu, niin se on ehkä se avain asia tähän juttuun. Ja Suomessa on hirveän korkea osaaminen sen takia, kun kaupungistuttiin silloin sotien jälkeen aika nopealla temmolla. Luovuttiin sitten paikallaan valusta, mitä silloin vielä tehtiin, ja siirryttiin sitten elementtirakentamiseen, ja siinä voi tietysti jos 60-70-luvun taloja katsoa ja olla montaa mieltä, että oli kyllä kauniin näköistä, mutta osaamista siinä kertyi. Mahtavaa. Tuosta voi tarkentaa, että niin kuin sanot, että pitää olla hirveän kontrolloitu, niin pitääkö myös sitten CO2-virran olla tosi puhdas, millä te teette sen tällä hetkellä, vai saako se olla niin kuin sekoite, kuinka se tarkkaa teillä on? No olisi kiva, kun se olisi meille tämmöinen asset, millä voitaisiin paljon pelata, mutta ainut skaalautuva tapa tuon hiilidioksidin hankinnan suhteen on se, että se kuljetetaan paikan päälle korkeassa puhtaudessa, jolloin se kestää logistiikkaa paremmin, mutta sitten se suuri vaiva, mitä talteenotto on tehty, niin Carbonate pilaa sen. Eli me lutrataan siihen ilmaa erittäin paljon. Ja lopulta niin kun puhutaan 10-50% tästä puhtausastetta, mitä me tuolla prosessissa sitten pyöritellään, ja se voi olla itse asiassa matalampikin. Ja tämä voi olla meillä jossain tilanteessa tulevaisuudessa on tietysti mielenkiintoinen asia, jos voidaan vaikka saa meidän asiakkaat sijoittumaan tuonne hiilidioksidilähteiden pariin itsensä, tai tulee vaikka näitä suoria ilmakehästä kaappaavia yrityksiä, jotka voi ihan muutaman prosentin pitoisuutta tehdä sitten kustannustehokkaasti, kun se 100 pinnaa voi olla aika haastavaa. Tämä voi olla meidän mahdollisuuksia, mutta tämä ainut skaalautuva malli on se, että meidän asiakkaat sijaitsevat siellä, missä kiviaines, ja sinne pitää hiilidioksidi kuljettaa sitten kohtuullisen puhtaana, ja tämä kustannus Carbonatein pitää kestää, ja se näyttää aika lupaavalta, että tullaan se kestämään jopa tässä pienessäkin mittakaavassa, kun optimointi on aika hankalaa. Minkälainen se sitten se teidän niin kuin, laite on? Saatteko sen niin kuin konttiratkaisuksi vai minkälainen se teidän niin kuin esikäsittelylaitos voi olla? Joo, niin tämä on tuonne kovetustiloihin putkituksilla kiinnittyvä moduuli, ja moduuli tarkoittaa siis tämmöistä merikonttia tai useampaa sitten, ja tuolla moduulin sisällä on sitten hyvin standardikomponentteista koostuva laitteisto, jossa on puhaltimia ja kosteuden lämpötilan hallintaa, kosteuden poistoa ja sitten paljon mittauksia. Eli tämä mittaukset nyt johtuu siitä, että me halutaan kontrolloida tuota asiakkaan prosessia hyvinkin tarkkaan, että siellä tuotelaadut pysyy sellaisena kuin he haluaa ja sitten tietysti mittauksissa on se toinen bonuspuoli, että me tätä hiilen sidontaa kun sitten tehdään, niin meillähän pitää verifioida tuotakin asiaa ja samalla tämä mittausdata oikeastaan tuottaa meille jo automaattisesti sen, mitä tuo maailma meiltä vaatii. Hyvin standardikomponenteista koostuvia. Carbonate itsehän ei näitä laitteita valmista, vaan nämä on suunniteltu niin, että näitä voi valmistaa missä päin maailmaa vaan niin paljon kuin huvittaa. Eli käytännössä tämmöiset HVAC-laitetoimijat on aika kyvykkäitä näitä laitteita tekemään. No sitten se kysymys, jos sanotaan näin, että se on jatkuva prosessi vai pätsi, kumpi se on? No, tämä on periaatteessa niin kuin batch-prosessi, eli sinne tyypillisesti jonkunnäköinen kivisarja ajetaan sisään tuonne laitokseen, ja näin siellä kovettuu noin 24 tuntia. Tämä on aika hyvä pitää mielessä. Käsittely tyypillisesti tämä kovettumisen sen pakkauslujuuden aikaansaanti vie noin vuorokauden, ja tämä on hyvin riippuvainen sitten tuotteesta, mitä siellä on. Carbonatein tekniikka jonkun verran lyhentää, mutta mikä meillä niin kuin ideana on, että siellä näitä kovetustiloja, niitä ei tarvitse kerralla täyttää ja purkaa, vaan ne on osastoitu. Ja tämän osastoinnin avulla siitä saa enemmän jatkuvaa toimise. Ja osastoinnissa on myös sellainen kiva puoli, että kun meidän prosessi on nyt ilmanpaineen, niin se käyttää matalaa hiilidioksidipitoisuutta, ja se on osastoitu. Ja hiilidioksidi on aika kallista hukattavaa. Me pystytään näiden 3 seikan avulla nyt kontrolloimaan tuo hukan määrä, eli paljonko sitten ilmaan lasketaan sitten kaasua ja aika pieneksi, puhutaan ihan niin kuin ykkösprosenteista, mihin se niin kuin ollaan saatu nyt todennettua tuo hukan määrä, ja varmaan voidaan tuosta mennä vielä parempaankin suuntaan. No niin, nyt päästään, niin kuin kommentoi vaan Tuukka, että päästään siihen asiaan justiin. Tämä on tämä kuulostaa niin kuin vähän liiankin hyvältä ollakseen totta, joten kysytään se vaikea kysymys näin, että tätä ei olla tehty jostain syystä näin, niin pystykö yhtään haarukoimaan näin, että niin mikä tämän tuotteen hinta on? Eli
mikä siihen perinteisiin menetelmiin verrattuna näin, niin osaatko yhtään niin kuin hintahaarukkaa kertoa tälle näin teidän tuotteelle? Jos otetaan sellainen tilanne tuon negatiivisen päästön osalta, tai mitä hiilidioksidia tai millaista varastoa sinne nyt tuotetaankaan, niin jos otetaan nykyinen EU ETS-päästökaupan hinta, no ihan varma päivän numerosta, mutta varmaan se siellä 60-70 Tuukka varmaan voi korjata. Siis sitä luokkaa kyllä, aivan oikein. Et jos kuvitellaan, että tämä on nyt se hintataso, mitä saadaan sille varastolle arvoksi, niin päästään hintapariteettiin sitten betonituotteen osalta. Et sitten jos tämä negatiivinen päästö taas halutaan sisällyttää sinne tuotteisiin mukaan, niin sinne tulee pieni hintapreemion paine sitten mukaan niille tuotteille, mutta tämä niinku ei välttämättä ole se asia, että siellä niinku loppukäyttäjä olisi halukas vielä ainakaan pihakivien ja muiden osalta maksamaan tuommoista hintalisää, vaikka puhutaankin ihan niin kuin prosenteista, mitä se sinne kustannuksiin sitten tuo. Mutta hintapariteetti ja matala hiilisempi tuote. Ja silloinhan, jos on tuo tilanne, että tämä varasto on sitten hyödynnetty vaikka sille hiilikrediittimarkkinoilla kolmasille osapuolille, ja silloinhan betonituotteen hiilijalanjälkeen laskee vaan se sementin säästö, mitä saadaan aikaa. Ja puhutaan noin 20% säästöstä, mitä ollaan nyt todennettu tuolla Hollolassa ensimmäisellä asiakkaalla tässä reilun vuoden ajan ihan teollisesti. Ja sillä on jo merkitystä, että sanotaanko, että sellaiselle vähähiilisyydelle tällä markkinalla on valmiutta aika paljon, mutta sitten jos halutaan se negatiivinen päästö laittaa mukaan ja mennä alle 50% hiilijalanjäljessä, niin sille ei vielä tällä hetkellä niin kuin hirveästi markkinaa näy, että se ei välttämättä olisi fiksua laittaa sitä pientäkään preemioon mukaan tuonne. Asiat voi muuttua kyllä, elementtipuolella näen asian aika toisin, että siellä on kova kysyntä tällä hetkellä. Joo, kuulostaa oikeastaan todella hyvältä. Toissapäivän päästökaupan hinta on 73,5 euroa, että sekin on nyt vähän niin kuin nousemassa tuosta noin. Mikä totta kai on niin kuin, kaikki me nähdään se, että niin kuin sen on pakko nousta, ei me muuten päästä päästöistä eroon. Mites niin sitten, jos mennään siihen, että näiden päästöjen todentamiseen näin, niin voisi melkein olettaa totta kai, että kun ne betonista tehtävät rakennukset, ne on aika pitkäikäisiä, näin, että myös sitten se niin kuin hiilivarasto siellä on pitkäikäinen näin, mutta miten tämä varmennetaan vai onko se ihan niin kuin suoraviivainen juttu, vaan todentaa, että siinä se nyt edelleen rakennus on pystyssä näin vai miten tämä toimii? Joo, tuolla kun tämän niin kuin hiilikrediitti, ilmastoyksikkö taitaa olla termi suomen kielellä, mutta näiden parissa pelataan siellä puolella tämä niin kuin kolmannen osapuolen verifiointiin, tämä on pakollista siellä ja meillä sinne kumppani on löytynyt ja useitakin mahdollisia kumppaneita tuonne on, että he tekevät oman verifioinnin, oman metodologiansa tai tämmöisen standardin mukaan, jonka ovat luoneet ja siinä on aika paljon sitten käytetty tieteellistä apua, kun tätä standardia on luotu ja sille on saatu hyväksyntää tuolla, että se asia tavallaan taklautuu tuota kautta, mutta sitten palaten siihen, mitä meidän prosessilla tapahtuu sille sideaineelle, kun se reagoi hiilidioksidin kanssa ja se muuttuu takaisin siihen karbonaattimineraaleiin, tämä pysyvyys on kohtuullisen helppo ihan kemiallisestikin sitten todentaa, ja tämä ei ole ihan hirveän paljon kritiikkiä tämä asia meidän kohdalla niin kuin saanut, että vertaan vaikka biohiilen puoleen, siellä aika paljon mietitään sitä, että mikä sen ikä nyt on, onko se 1000 vuotta vai 500 vuotta vai 100 vuotta, tämä on käytännössä niin kuin pitkäikäistä hiilen sidontaa, että se 1000 vuottakin on vähän niin kuin pienempää arvioitu on, että käytännössä vaatii sementtiuunin lämpötiloja tai erittäin voimakasta kemiallista käsittelyä, että hiilidioksidi saa betonista sitten vielä irti tämän jälkeen. Nyt sitten tässä tietenkin paha kysymys, että mainit vihjasit tästä jo itsekin alkuun, että kyllähän se reagoi se kalsiumhydroksidi myös niin kuin itsessään tämän ilmakehän hiilidioksidin kanssa ja betonin karbonisoitumisesta, sillähän on ainakin raudoitukseen ainakin haittatekijöitä, en nyt missään nimessä ala, mutta ne alkaa niin kuin raudoitus syöpyä siellä. Kuinka paljon, onko siinä teillä niin kuin, onko sillä mitään eroa, että te teette sen käsittelyn niin kuin ennen ja periaatteessa vähentääkö se sitten hiilen sidontaa ihan tuolla, kun se seisoo vaan se betonikappale tuolla taivasalla, niin se sitoo tavallaan vähemmän hiilidioksidia sitten ilmasta, koska se on jo karbonisoitunut. Ja miten te taklaatte nimenomaan sitä raudoittumisen happanemista? Joo, eli no ehkä tuohon voisi ensin tähän niin kuin luonnolliseen hiilidioksidin sitoutumiseen betoniin.
ekana tarttua kiinni, että siellähän niin kun, se tapahtui lähinnä pintarakenteessa ja vei kymmeniä ja satoja vuosia käytännössä prosessina, ja silloinkin se vielä rajautuu aika minimaalisen määrän sitä betonimassaa. Että tämmöinen niin kuin karkea teoreettinen maksimi, että paljonko betoni voi hiilidioksidia sitoa, on puolet siinä käytetyn sideaineen massasta. Eli jos mulla on nyt kuutio betonia, johon 300 kiloa sementtiä taltioituna, niin teoreettinen maksimi on 150 kiloa hiilidioksidia sille kuutiolle sitoa, ja käytännössä tuolla niin kuin luonnollisen hiilen sidonnan maailmassa sinne betonirakenteisiin puhutaan niin kuin prosenteista, mitä siihen pitkälläkin aika jänteellä sitten tallettuu, ja meillä niin kuin puhutaan 20-30%, että ollaan aika lähellä sitä 50%, kun teoreettiset maksimit on tämmöisessä ympäristössä aika vaikeita että siinä oli ehkä tuohon erona, eli toisin sanoen meidän teknologia, kun se tehdään nyt tässä nopeasti jo alkuvaiheessa, niin kyllähän se vaikuttaa merkittävästi siihen, että miten sitä luonnollisesti myöhemmin tapahtuu. Ja toinen asia sitten tähän niin kuin näihin ongelmiin ja korrosioon muihin liittyen, niin vielä 2 vuotta sitten oli aika niin kuin epäselvää, tullaanko menemään raudoitettuun betoniin. Ja tälle se syy, minkä tuossa vähän niin kuin mainitsitkin, oli se, että tämä hiilidioksidin sitoutuminen sinne betoniin, se poistaa betonin pH-puskuria, ja betoni siis suojaa raudotteita omalla emäksisyydellään, mutta tämä reaktio, joka tapahtuu nyt betonin ja hiilidioksidin välillä, on sitten ollaan viisastuttu tässä viime aikoina aika erilainen kuin sideaineen ja hiilidioksidin välinen reaktio. Eli me tehdään se nyt tämmöisessä sideaine-hiilidioksidireaktiossa versus sen lopputuotteen ja pienen hiilidioksidipitoisuuden, mitä ilmakehässä on, niin sen välisenä reaktiona. Tämä ei olekaan ihan niin suuri ongelma kuin ollaan havaittu. Se on hurjan paljon rakenteita, jotka ei ole niin kuin tämmöisille niin kuin olosuhteille, siis kosteudelle muille, jotka sitten kuitenkin on se syy, miksi ei haluttaisi, että raudotteet alkaa ruostua, niin ei ole altistunut niille. Ja Suomessa on paljon myös käytössä ruostumatonta terästä raudotteissa, että se ehkä meitä vähän yllättikin tuolla. Tämä elementtipoli tällä hetkellä ottaa hyvin kiinnostuneena vastaan, että siitä varmaan uutisia lähikuukausina vähän kuulla lisääkin. Tämä oli hyvä selvennys asiasta. Tämä on mielenkiintoinen tämä betonimaailma, siis niin kuin ihanan yksinkertainen, mutta mitä syömällä meet, siitä tulee valtavan monimutkainen kokonaisuus. Kyllä. Siihen ehkä vielä tuo on niin kuin hyvä vielä täydentää, että kun nyt ollaan näissä betonituotteissa alkuun, että meillä on kaupallinen kyvytys tuomittaa tätä teknologiaa pihakivi- ja harkkovalmistajille, mikä on aika niche-markkina, mutta sinne on hirveän helppo mennä. Joo. Mennään tällä puolella taas hiilidioksidiin, se lähinnä lisää tämän tuotteen tiiveyttä ja pienentää sen veden imua, ja pienentyy veden imu sitten vaikuttaa esimerkiksi tuohon pakkaskestävyyteen niin kuin positiivisella tavalla. Nämä efektit, mitä tällä betonituotteiden puolella on, nämä on niin kuin positiivisia kaikki niin kuin meidän näkökulmasta. Onko teillä nyt vielä haastan tuosta, sä oot aika hyvin kyllä onnistunut murskaan meidän niin kuin epäilyt tästä aiheesta, mutta kuinka paljon, onko teidän prosessi energiaintensiivinen? Kuinka paljon se vie tavallaan lisäenergiaa? Siinä niin kymmenistä kilowateista puhutaan, että mitä liitäntätehoa vaaditaan asiakkailta, kun meidän moduuli sinne pihalle tupsahtaa, ja tämähän ei ole jatkuvaa. Eli siis välillä tulee tarvetta poistaa kosteutta enemmän, välillä tulee tarvetta ehkä lämmittää. Puhutaan kuitenkin, että ollaan niin kuin reilusti alle sen, mitä se betonitehas itsessään käyttää, tai betonituotetehas tuohon tuotantoonsa sitten energiakulutuksessa. Eli hyvin maltillinen, mutta kyllähän sekin maksaa jotakin, että vaikka ollaan edullisen energian maassa Suomessa, niin se jotakin kuitenkin maksaa. Ja tämä toimii täysin sähköllä sitten, että tietysti lämmitykseen voi käyttää muitakin kytkentöjä. Mikä se oli se lämpötilasta? Sanoiko se tuossa jo aikaisemmin, missä lämpötilassa te käsittelette? No, prosessille voi olla hyötyä pikkusen niin kuin normaali kovempi lämpötila siellä kovettumisvaiheessa, mutta se ei pakollista millään lailla. Ei nosteta merkittävästi sitä lämpötilaa. Et enemmänkin meillä niin kuin se suuri energian optimoinnin paikka on se, että millä lailla voidaan valmentaa meidän asiakkaita käyttämään jonkun verran vähemmän vettä tuolla tuotannossa, eli veden poisto sitten kondensoinnin avulla, se on kohtuullisen paljon energiaa vievää, ja tästä varmasti päästään parempaan suuntaan kyllä menemään, kun seuraavat laitokset on sitten vähän erilaista designia kuin mitä tällä hetkellä tuo Hollola yksikkö on ollut. Joo.
Jos mennään tuosta prosessista vähän niin käyttökohteisiin, mä otan Juholta koppia tässä vaiheessa välillä, niin kuin saat hengestää, kysymys vaan niin liittyy niin ihan tämmöiseen yhteen kohteeseen, mistä luin tuosta Kivikon jäähallista, ja siellä oli mainintaa, että 10 tonnia hiilidioksidia on niin varastoitu näihin eristeharkkoihin, missä sitten oli hiilidioksidikovetusta käytetty, niin jos verrataan nyt sitten siihen massaan, että mitä sitten, kuinka paljon sitä harkkoa sitten sinne meni, niin kuinka isosta määrästä puhutaan niin niitä eristeharkkoja? Tuossa se oli muistaakseni 7000 harkkoa. Aivan tarkkaa lukemaa en muista, että tämä on niin kuin, me ollaan hirveän tiivisti itse asiassa siellä meidän asiakkaiden myyntiprosessissa mukana, että me vaan toimitetaan se raaka-aine, mitä he haluaa sinne, mutta noin 7000 harkkoa muistaakseni oli kyseessä. Osaatko yhtään sanoa, että mikä se paino? Mua on kiinnostaa vain tämä massajakauma tässä, että jos 10 tonnia saadaan säilyttyä hiilidioksidia, niin kuinka paljon ne harkot sitten paino? Siellä oli varmaan, nyt tulee sanottua väärä lukema, mutta voidaan me googlatakin tässä vaiheessa. Alle 10 kilon harkko se varmaankin oli, että se oli tämä eristetty harkko, että siinä on muutakin kuin pelkkää betonia ja kevyt soratuote. Noihin tuotteisiin tämä meidän teknologia on todella käyttökelpoinen, eli kevyt soratuotteille niin tämä sementin säästö, ollaan saatu viritettyä jopa 50%, eli siellä tällä hetkellä yliannostellaan sementtiä sen takia, että varmuudella saadaan ne sopivat lujuudet aikaa, ja lujuutta eniten määrittävä tekijä on kevyt sora siellä, eli näillä tuotteilla ei tarvitse olla kovin kovaa lujuutta, että semmoinen tuote oli kyseessä. Tällä jos halutaan sitten näitä massakuutiosuhteita, me tykkään massakuutiosuhteessa tässä meidän maailmassa, eli 100 kiloa per kuutio betonia on semmoinen hyvin tyypillinen arvo, mitä saadaan sitten varastoitua, ja 50-100 kiloa on aika hyvä niin kuin jos haluaa haarukkana miettiä, että tietylle tuotteelle, vaikka pihakivituotteelle, se edustaa sitä yläpäätä, ja soratuotteella vähän matalampaa päätä. Mitäs tuommoinen kuutio betonia sitten painaa? Että onko se on noin 2,3 tonnia per kuutio. Joo, okei, no siitä ja kevyt soratuotteille sitten huomattavasti matalampi. Hyvä. Jonne, sitten kun te tosiaan olette tuon hiilidioksidin käyttäjä, ostaja, näin, ja on paljon puhuttu noista hiilidioksidin käyttökohteista nyt tässä, kun päästöjä pitää saada vähennettyä, näin, niin näetkö siinä mitään riskiä sen saatavuuden suhteen, että jos vaikka synteettiset polttoaineet, maatalousteollisuus, kaikki nämä alkaa sitten kilpailla noista CO2-virroista, näin, niin riittääkö sitä kaikille? Onko tämä mitenkään niin kuin relevantti riski teille? No markkina hoitaa, että jos tulee kysyntään piikkiä, niin talteenottoja syntyy. Tällä hetkellä se ongelma oikeastaan on siinä, että meilläkin täällä Suomessa on isoissa otsikoissa maalattu isoa potentiaalia vaikka tämän biogeenisen hiilidioksidin saralle, mutta ei täällä ole niitä käyttäjiä sitten, että näitä talteenottoja syntyisi. Sinne ei yksi Carbonade muutaman asiakkaan kanssa oikein riitä edes pienen talteenoton syntymiseen. Tämä on ollut meille niin kuin kimurantti ongelma Suomessa, että muualla on aivan erilainen saatavuus tällä hetkellä biogeenisille hiilidioksidille. Mutta sitten tietysti se, että miten maailma tästä kehittyy eteenpäin, että kyllähän jos joku iso CCS-hanke ja tämmöisille niin kuin tulisi sitten järkevyys isossa mittakaavassa, että sinne alkaisi mennä, olisi kannattavaa viedä yli sinne merenpohjaan kaasua, niin semmoinen voisi aiheuttaa meille jotakin, mutta en suoraan sanoen pidä ihan hirveän suurena uhkana tätä ainakaan ihan lähivuosille, että tämän takia pulaa sitten tulisi. Kaasusta sitten yleisesti niin sitä hetkellistä pulaa aina näkyy, ja se näkyy sitten, että vaikka tuossa energiakriisin aikoihin, niin ammoniakin tuotannossa lähinnähän sitä nykyistä hiilidioksidia markkinoille syntyy ja meillä Porvoon jalostamolla sitten täällä kotimaassa muun muassa, niin siellä välillä hinnat kävi aika korkealla, kun tuo pääraaka-aine sitten siihen tuotantoon, eli maakaasu, niin siinä hanat kiristyi jossain kohtaa. Että semmoisia pulan hetkiä, ja niitä näkyy tuolla nykyisessä kaasumarkkinassa kyllä ihan niin kuin nykyäänkin. Tämä ei ollut vain hetkellinen ilmiö silloin, vaan siellä välillä pulaa on, mutta näitä talteenottoja aika vähän silti syntyy ainakaan tänne kaikkein pohjoisimpaan Eurooppaan. Eli teidän pitäisi ainakin niin Carbonaden tämmöistä sinisen vedyn tuotantoa lopata kovasti, tai mikä ikinä sitten maakaasusta tehdäänkään, mutta kumminkin, että teillä pysyy syvät
hyvä saatavuus teidän hiilidioksidia. Niin, ehkä mä voin tuohon kommenttia, että vielä minusta Tuukalle ihan hyvä kysymys, että tuosta hiilidioksidimarkkinasta ja niin tähän vetytalouteen ja vetyteollisuuteen liittyen, että jos teillä nyt on niin mahdollista se hintapariteetti nykyisellä päästökauppatasolla, niin mun ymmärrys on kyllä niin vetytoimijasta, että ei ole lähelläkään sitä hintapariteettia, että siinä mielessä niin se kilpailukyky on kyllä sitten aika merkittävä, että ei hassumpaa. Joo, ja sitten niin, no jos mä tuohon vielä lisään sen, että niin tosiaan kun on paljon puhuttu niin jopa ministerien suulla siitä, että niin kuin on järkevää niin kuin kaapata se hiilidioksidi ja roudata laivalla sinne Norjaan pumpattavaksi niin mereen alle näin, niin kyllä siinä aika moni taisi niin kuin kommentoida, että eikö tuolla ole nyt jotain parempaakin käyttöä näin, niin ehkä sitten Jonnella voisi sitä olla tarjota. Mutta joo, kerro vaan Jonne. Joo, ja tähän on niin kuin aina hyvä näihin CCS, CCU-kuvioihin sanoa, että se olisi niin kuin asia, jolle toivoisin tietysti etenemistä, että se kehittää sitä infrastruktuuria esimerkiksi tänne biogeenisen hiilidioksidin saatavuuteen, mitä me haluttaisiin, mutta tällä hetkellä vielä siellä, niin kun siellä on se arvonlistamisen tapa, vapaaehtoinen päästömarkkina sitten, niin siellä ei ole oikeastaan niin kuin oikeaa markkinaa. Voisin niin kuin uskaltaa sanoa näin, että sen sijaan tuolla päästökaupan puolella siellä on oikea markkina, ja meillä oli hirveän mukava asia silloin viime vuoden lopussa kuulla se, että saatiin yhteensopivuus myös noiden päästöjen varastointiin, että päästiin vähän niin kuin samalle viivalle tämän CCS:n kanssa sitten, jos sementtitehtaan päästöjä vaikka haluaa varastoida ja välttää näitä pian tulevia päästömaksuja sitten, kaikki meidän tavoittelemat lopputuotteet on nyt listattuna sinne regulaatioon EU-tasolla. Joo, toi kuulostaa todella siis positiiviselta, että näin on, ja kun sanoit tosiaan, että niin kuin tässäkin aletaan päästöistä maksamaan, se on niin kuin se yksi keskeinen juttu. Sitten toinen, mistä on ihan viime aikoina uutisoitu, on sitten taas se, että niin kuin jatkossa tavallaan niitä päästövähennyksiä pystyisi niin kuin ostamaan toisesta maasta. Näin, niin sekin ollaan niin kuin nyt mahdollistamassa näin, niin tämä nyt on ihan viime aikojen kehitys, sitä on pitkään niin kuin peräänkuulutettu näin, mutta näkö mahdollisena sitten, että tämä jotenkin vaikuttaisi sitten vielä parantavasti tähän näin? Kyllähän kaikki mekanismit niin ketteränä pienenä yrityksenä pyrittäisiin sinne pääseen mukaan. Että se, minkä me on huomannut tässä, että otetaan vaikka esimerkkinä, että yksi tapa niin kuin, arvonlistaa tämä negatiivinen päästö, jos meillä nyt on biogeenistä alkuperää oleva hiilidioksidi käytössä, ja voisi olla tuolla polttoaineen jakeluvelvoitteen joustomekanismissa tällä hetkellä, mutta sielläkin niin kun kisa sitten, kun siellä on niin kun kaikenkarvaisia tapoja sekä vähentää että poistaa niin kun hiilidioksidia eri teollisuuden aloilla, ja siellä ei ole minkäännäköistä kriteeristöä tuohon maailmaan. Et enemmänkin ne usein, jos tämä mekanismi sitten tulee, niin voi olla, että jää niin kuin pienenä toimijana, joka vastaa aika asiaa, ja kuitenkin tämä meidänkin mahdollistama hiilidioksidin varastointipotentiaali, niin se vaikka Suomessa rajoittuu niin kuin 100 000, 200 000 tonnin vuodessa, niin tämä jää aina sinne CCS-hankkeiden ja niiden potentiaalien jalkoja. Tämä on aika valitettavaa aina ollut siellä, että sitten helposti jää se pieni täppä puuttumaan, että tätä ei listatakaan siihen kehykseen, että mikä on kelvollista tapaa sitten varastoida hiilidioksidia. Mutta vaikka tämä asia tulee muuttua, kun meidän tyylisiä toimijoita tulee varmasti markkinoille muitakin muuttaa tätä. Joo, tuo oli hyvä, kun sanoit näin nimenomaan näiden hiilidioksidivarastointihankkeiden, mitä on siis niin kuin paljon rummutettu, että niin kuin mentäisiin vaikka noihin kehittyviin maihin ja sitten kasvatettaisiin metsiä siellä ja tuommoista noin, niissä on aika paljon haasteita niin kuin nimenomaan se hiilidioksidin pysyvyyden kannalta, mutta mä tälle lonkalta voisin heittää silleen, että kun meillä on paljon maita, missä niin kuin ei oikein ole minkäänlaista niin kuin, päästökauppaa tai mitään sellaista niin kuin hiilidioksidille ei ole hintaa näin, mutta jos jotenkin, kun ne siellä kuitenkin nyt kehittyy ja rakentaa uusia rakennuksia näin, että jos sinne nyt sitten jollain tavalla autettaisiin sitä näin, että ne pystyy sinne varastoimaan sitä hiiltä niihin rakennuksiin, niin siinä mielessä voisin nyt uskoa, että niin kuin, kun tämä on kuitenkin pysyvä varasto, sun ei välttämättä tarvitse hirveästi niin kuin valvoa, että jos se rakennus ylipäätään on pystyssä siellä näin, niin voit melkoisella varmuudella sanoa, että siellä nyt se hiili on vielä tallessa näin, niin tämä kuulostaa niin kuin kyllä äkkiseltä, että tässä voisi olla kyllä senkin puolesta niin kuin ihan tekemisen paikka. Semmoinen puoli, mikä mua tässä ahdistaa
ihan vain niin kuin systeemitasolla taas, kun ajattelee, on tämä biogeeninen hiilidioksidi. Ja nimenomaan siinä kohtaa, jos sille aletaan nähdä, että sille biogeeniselle hiilidioksidille on markkina-arvo, niin se tarkoittaa sitä, että sitä aletaan tuottamalla tuottaa, joka tarkoittaa, ja se on kuitenkin se kehityssuunta, mitä me ei niin kuin haluta, koska ei se ilmakehä taaskaan sama saarna, ei se erottele, onko se syntynyt se hiilidioksidi, onko se syntynyt biolähteistä vai fossiilisista, ja tavoitteena on kuitenkin vähentää, niin mä en tiedä, pystytkö sä Jonne auttaa mua mun tuskassa, koska tämä mun mielestä syntyy niin kuin tosi usein tämä sama juttu, että nyt tämä tarvitaan tätä ja nyt aletaan tuottaa tätä biohiiltä, niin se on vaan silleen, että mennään taas niin kuin perseidellä puuhun. Joo, siis kyllä itse on niin kuin vahva tämmöinen dekarbonisaation kannattaja, että meillä on näitä fossiilisia lähteitä, jotka tupruttaa para-aikaa myös Euroopassa, myös Suomessa että näihin keskittyminen olisi minusta ensisijasta aina. Tämä on vain niin kuin ison laastarin laittoon helposti, jos tässä lähdetään liioittelemaan tämän hiilidioksidin sidonnan parissa, niin se on niin kuin lukuisia tapoja tätä tehdä, että sillä on varmasti iso rooli tulee olemaan, mutta sieltä voi äkkiä loppua järki sitten, että mikä on fiksua tuohon, että kyllä mä lähtisin ensin tulppaamaan niitä sementtitehtaita, ja tämä niin kuin ei liity pelkästään omaa intressiin, kun ollaan tällä teollisuuden alalla, vaan näitä päästöjä tulee syntyä, että siellä on vähintäänkin se kalsiumkarbonaatista vapautuva kemiallinen päästö, vaikka energia muutettaisiin sähköksi siellä, se tulee vapautumaan tästä ikuisuuteen, kun sementtiä tässä muodossa tullaan tarvimaan. Mulla ei ole niin kuin ehkä uskoa, että tapa valmistaa sementtiä nykyisellään, jossa niin kuin käytetään sitä kuumaa lämpötilaa, että se tulisi jollain lailla radikaalisti muuttua, vaikka kyllähän tuonne kun katsoo startup-ympäristöä, siellä vaikka mitä villimpiä juttuja sielläkin tapahtuu, jossa on niin kuin päästy kehittämään sitten vähähiilisempää sementtiä, jolle luvataan sitten samaa suorituskykyä kuin Portland-sementille. Näihin lähteisiin me keskittyisin kyllä. Tässä on minusta hienoa, että tämä on niin drop-in teknologia tähän nykyiseen infraa, ja sitten siinä mielessä, niin jos päästötasosta puhutaan, niin tosiaan tämä kalsinaatio on, niin onko se 55% suurin piirtein niistä kaikista, sitä luokkaa 2/3 sementin valmistuksen päästöistä, ja sitten se energia on sitä loppuosaa, ja niin siinä mielessä mä tosiaan olen samaa mieltä, että mä en tiedä, miksi meidän pitäisi ajatella sitä biogeenistä päästöä tässä yhteydessä, jos meillä on se alkuperäinen materiaalivalmistusprosessista tulee niitä fossiilisia päästöjä ja sitten myös niitä prosessipäästöjä, niin miksi me otetaan niitä talteen ja sitten työnnetä sinne lopputuotteeseen, niin musta paljon fiksumpaa olisi. Mutta yksi kommentti tähän päästödekarbonisaatioon niin sementin osalta tosiaan, niin on tullut puhekin tästä, niin on haastava yhtälö, ja meillä on näitä muitakin haastavia rakennusmateriaaleja, niin teräs ja vastaavasti. Siinä mielessä niin tämä on tosi hieno kuulla tämmöistä kehitysmahdollisuuksista, mutta tosiaan jos mitään sitä sähköistymistä sitten tässä niin energiatarpeen osalta, mikä oli nyt se 1/3 suurin piirtein sitä koko päästötasosta, niin tosiaan nämä lämpötilat on se 1000-1400 asti suurin piirtein, vähän riippuen sitä eri teknologiasta, ja tuossa itse asiassa Acora toi viime vuonna semmoisen mielenkiintoisen selvityksen ulos, jossa käytiin koko Euroopan niin teollisuus läpi ja sitten ne niin sähköistämisen mahdollisesti siihen liittyen, ja tässä yhteydessä myös niin mainittiin sitten se, että siinä matalemmassa prosessissa voisi olla mahdollisuuksia 2030 mennessä tämmöisen niin plasmaan liittyvällä sähköistämisellä, mikä nyt ei ole vielä kuitenkaan laajasti käytössä. Ja se tarkoittaa sitä, että niin energiatarve jopa lisääntyy sitten sähköistämisen kannalta, ettei mikään niin helppo juttele myöskään se hinnan puolesta, mutta siinä mielessä tosiaan yhtälö on aika haastava, että ei ole olemassa valmiita teknologioita myöskään päästöjen vähentämiseksi sen suhteen, että tuulivoimalasta se sähkö, kun tulee sinne sementtitehtaalle, niin se ei vielä tässä vaiheessa paljon auta, mutta ehkä 10-15 vuoden sisällä myös siellä tapahtuu jotain, mutta niin kuin mainittiin tässä useamman kerran, niin edelleen se päästö jää, ja tässähän nyt meillä voisi olla ratkaisu sitten siihen, että saadaan sen myös hallittua. Toi oli niin kuin mielenkiintoinen tulokulma myös siihen asiaan, että kun pitää tietysti miettiä, että mihin ne trendit vie, ja kerroin jo tuossa, että päästökauppaan tulee sementti siirtymään, sillä tulee olemaan hintapaine tuolle puolelle, ja sitten nämä vaihtoehtoiset tavat tehdä vähempipäästöistä sementtiä, jossa voisi olla se CCS, otetaan talteen, laitetaan merenpohjan, sillä tulee olemaan aivan valtava hintapreemio sitten sementille. Saadaan hiilineutraali sementti, karboneetin käsittelyllä, biogeenisellä hiilidioksilla, hiilinegatiivinen betoni tuolla ketjulla aikaan, mutta
Mutta joka tapauksessa se, että jos on teknologia, jolla voi vähentää sementin ja sideaineiden käyttöä, se tulee olemaan aika vahvoilla. Et ei ole sellaista trendiä oikein niin kuin näköpiirissä, jossa tämä asia menisi johonkin muuhun suuntaan. Et se on niin kuin henkilökohtaisesti ollut se kiinnostavin juttu, että siinä hetkessä, kun tämän tajusin, niin siinä vaiheessa tuli sellainen ajatus, että tässä pitää firma sitten perustaa, kun tämän Tapion kanssa tämän havainnon ääneen sanoin. Mistä toi kiinnostavilla sä mainitsit, että teidän niin kuin oma potentiaali, mitä näet, että se on 100-200 tonnia vuodessa, niin miten sä oot tuonne lukuun päätynyt, ja miten se nyt sitten näihin, niin miten sä näet nämä muut kilpailevat teknologiat, mikä teidän niin kuin on tavallaan, betonipuolella teette tuota juttua, mutta jos puhutaan CCS-puolesta, niin mitä kilpailua sä siellä näet? Joo, siis 100-200 000 tonnia vuodessa on se ehkä semmoinen Suomen niin kuin mittakaava. Tämä on sellainen arvio, että ollaan niin kuin ehdottoman dominoiva toimija oltaisiin jo niin kuin teknologiavalintana täällä, että siihen voi kaikki laittaa omat mietteensä, että miten laajasti saa jo millä aikataululla tänne kuntoon. Mutta sitten jos puhutaan vaikka Saksasta, että siellä on väkilukua on 16 kertaa enemmän kuin Suomessa, mutta siellä tehdään pihakiviä 50 kertaa enemmän kuin Suomessa että nämä on isoja markkinoita jo tälle meidän niistuotteille, jossa nyt tämä ensimmäinen fokus toki on ollut että pihakiviä on tällä tekniikalla helppo tehdä, ja siellä itse asiassa standarditkaan haraa sitä, jos halutaan ottaa uusi side ainakin käyttöön, että meillä on hyvin positiivisia kokemuksia tullut erilaisista kuonista, joita ei tällä hetkellä betonin parissa voi käyttää, mutta kyllähän niin tuossa mennään jo sinne megatoniluokkaan Saksassa ja vaan pihakiviharkko maailmassa, jos miettii tätä hiilidioksidin varastointipuolta, että mikä se meidän potentiaali on, mutta se tapahtuu asiakkaalta, että yhä asiakkaan käyttämä hiilidioksidin määrä vaihtelee sitten 1000–5000 tonnia per niin kuin tuotantolinjasto. Nämä on pieniä kohteita, joita pitäisi sitten saada monistumaan hyvin paljon että tämä toteutuu tämä juttu, ja sinne laaja niin kuin hiilidioksidin jakelun verkosto pitää myös järjestää, että tähän ei Carboneida halua itse ruveta askartelemaan, vaan tämä rakennetaan kumppaneiden varaan, joilla on valmista osaamista ja teknologiaa tuohon puolelle. Mutta Suomessa saadaan askartella vähän enemmän tähän alkuun, koska täällä näistä toimijoista on niin kuin ehdoton pula, ja se tulee olemaan iso haaste vielä, kun hiilidioksidin hyötykäyttöön ja varastointiin liittyviä asioita ruvetaan viemään muissakin eteenpäin. Että tästä meidän yhtiöltä varmaan löytyy aika niin kuin ajantasainen kuva ihan käytännön tasolla, että miten paljon puutteita siellä on. Tuohon kommentti siihen päästömäärään, mitä Suomessa voidaan talteen ottaa ja säilöä, niin kun vaikka puhutaan pienestä määrästä, niin puhutaan siitä vaikeasti niin päästöjen vähennettävästä alasta. Ja niin kuin tälläkin hetkellä näkyvissä, että 10 vuodessa niin meidän päästökauppasektorin päästöt on niin romahtanut Suomessa. Meillä on päästy lämpösektorin sähkötuotantoteknologiat on niin puhdistunut, mutta sitten meillä on pieni osa täällä, pieni osa, vähän vaikea sanoa, mikä on se kokonaisuus, mutta puhutaan tällä hetkellä noin 20% niin siinä päästökauppasektorin, tai Suomen kokonaispäästöt, mitä on, ja se on niin tosi vaikea sit saada aikaiseksi, ja niin tässäkin ne pienet edistysaskeleet on niin hienoja, että Ruotsissa nyt, jos vaihdat nopeasti vielä muitakin materiaaleja, niin teräksessä yritetään ottaa niitä ensiaskeleita vetypelkistyksen suhteen niin isossa mittakaavassa, mutta senkin onnistuminen on niin hyvin haastavissa kantimissa ja tukien ja muiden suhteen. Jos meillä on niin teknologia, jolla voidaan niin päästä 10% päästövähennykseen tämmöisellä alalla ja tukimäärät on niin pienempiä, mä niin näkisin tässä yhteydessä, niin tuet pitää ehdottomasti olla myös mukana näissä teknologioissa, että uutta markkinaa ollaan valtaamassa ja päästöjä vähentämässä, Vielä se kommentti siihen, että niin samassa yhteydessä, kun puhutaan niin vetytuista ja tuulivoimatuista, niin tämä on niin hyvä esimerkki siitä kanssa, että tarvitaan niin siinä mielessä tämmöinen teknologia-neutraali lähestymiskulma muista niin päästövähennyksiin, ja varmaan meillä kaikilla voi olla jonkun verran jotakin mieltymyksiä tietty suuntaan ja toiseen, mutta niin isolla markkinoilla olisi tärkeää, että se olisi teknologia-neutraali. Tämä oli oikeastaan niin vielä hyvä kommentti, ja tuohon vielä lisäyksenä, kun nostit tuon pihakivet, näin, niin se oli todella hyvä tärppi justiin sen takia, että siellä ei tarvitse niin paljon vakuutella, että niin kuin jos se, siinä ei ole mikään ihmisenkin kyseessä, että niin kuin sen kestävyyden suhteen. Ja sitten toinen juttu ehkä sellainen, että itse on aika joskus jopa rajujenkin päästövähennystoimien ystävä, näin, niin tollaiset niin kuin ei-välttämättömät hyödykkeet maailmassa, näin, niin mä melkein olisin valmis pakottamaan käyttämään vain vähäpäästöisiä valmistusmenetelmiä, että niin kuin talon rakentaminen on varmaan niin kuin sellainen välttämättömyys, että ihmisten on pakko asua jossain, näin, niin se on sitten eri juttu, mutta jotain pihakiviä näin, niin voisi
hyvin olla ehkä, että niin kuin se ei välttämättä edes menisi sen päästökaupan puolesta, vaan että niin kuin sen päälle lätkästäisi sitten vielä joku jakeluvelvoite tyyppinen juttu näin, niin ainakin itse olisin näillä puheilla kyllä niin kuin tuon kannalla, jos joku kysyy näin, että miten saadaan edistettyä tätä hommaa näin, koska nimenomaan se, että siinä on se sosiaalinen aspekti näin, että miten hyödyllistä ja tärkeää tämä on. Joo, kyllä. Sen verran vaikka alkuun täytyy aloittaa siitä, että toimiala on hyvin konservatiivinen, niin on kyllä 5 vuoteen nyt todistanut aika niin kuin suurta muutosta siinä, että meidän regulaatio tuolla rakentamispuolella on aika vaatimatonta, että siellä puolella ei niin kuin vaadita hurjan isoja asioita vähäpäästöisyyden saralla, ja tästä niin kuin on paljon viime aikoina dialogia ollut, että lainsäädäntö on tuolla nyt käsittelyssä ollut ihan tässä niin kuin mennä vuoden aikana, mutta kyllä siinä niin kuin, loppukäyttäjän puolella, rakennusliikepuolella, kauppapuolella, ei niinkään ehkä kuluttajapuolella, että kuluttaja katsoo tuota lompakkoa aika paljon, kun tekee valintoja tuolla, mutta siellä puolella niin tuntuu, että tälle asialle alkaa pikkuhiljaa imua olla. Että se on aika vähän yllättänyt sillä, että ennen kaikkea Suomessa, muualla tätä on näkynyt ehkä vähän laajemminkin jo aiemmin, mutta se on niin kuin kiinnostavaa. Ja siellä elementtipuolella saatoin jossain vaiheessa sanoa, että siellä tämä niin kuin paine tuntuu aika paljon voimakkaamminkin, ja siellä on sitten tämän Raksalain uudistuksen yhteydessä sitten aika paljon katsottu myös niitä pullonkauloja vähähiilisyyteen, ja aika suuri seikka siellä oli, että vähähiilisiä elementtejä voi tehdä, mutta niiden valmistamiseen menee 3 kertaa enemmän aikaa sitten, eli ne sideaineet, mitä saatavilla tietyssä mittakaavassa on, niillä on hyvin rajallinen saatavuus, niin niitä voi kyllä käyttää. Niillä on korkeampi hinta kuin sementillä nykyisellään. Ennen ei näin ollut. Sulikuona oli ennen halvempaa kuin sementti. Sementtiä tämä on kääntynyt ympäri, mutta se vie niin paljon enemmän aikaa, että aiheuttaa sitten kustannuksia ja operatiivista haittaa. Tähän asiaan me tuolla elementtipuolella aiotaan tarttua kiinni, kun hiilidioksidi on tälle prosessille kiihdytin sitten, että saadaan tuota taklattua. Kyllä pojat, musta täytyy myöntää, että musta alkaa tulla niin karboneid-uskovainen tämän keskustelun jälkeen. Ei voi sanoa kyllä, että olisi hirveästi epäillyt ennenkään. No, pitää sitten vähän vielä haastaa, tai no ei, tämä on ehkä enemmän kysymys oikeastaan, että toi hiilidioksidin kuljettaminen. Sanoit, että Suomessa ei ole siihen niin kuin näitä toimitusketjuja olemassa näin. Onko se niin kuin ihan kuitenkin suoraviivasta, että löytyykö niitä, että kenelle soittaa, että sun tarvitsee nyt siirtää tuosta paikasta hiilidioksidi oletettavasti nesteytettynä sitten niin vaan rekalla eteenpäin näin, niin näetkö siinä mitään haastetta tällä hetkellä, onko se niin kuin jo ihan ratkaistu asia vai? Niin kuin ilmakaasuyhtiöillä, joita 3 taitaa täällä meillä operoi, ja 2 niistä löytyy lähteitä. Toisaalta jopa pienesti biogeenistä tuolta alkoholin tuotannon maailmasta. Heillehän tämä on ihan hirveän tuttu homma, ja se niin kuin tapahtuu hyvin automaattisesti, ja me oikein ollaan asioitu näiden toimijoiden kanssa, mutta heillä ei niitä biogeenisiä saatavuuksia meille ole. Ja sitten vaikka meillä olisi nyt joku lähde, joka on investoinut esimerkiksi tuonne biokaasun jalostukseen liittyen, eli kun tehdään biokaasusta biometaania, ja sieltä saa aika puhtaa hiilidioksidin talteen, niin tämä kalusto, jota nämä ilmakaasuyhtiöt käyttää nykyisellään siellä, niin he ei halua sekaantua tietenkään, jos on epäpuhtauksia tuolla kaasussa. Ja se aiemmin käytiin läpi, että karboneet sietää aika epäpuhdastakin hiilidioksidia. Meille se ei ole minkäännäköinen ongelma sitten, että käytännössä tämä on sitten johtanut siihen, että kun nyt näitä lähteitä tulee, niitä ei tällä hetkellä ole, että meillä ei ole yhden yhtä hiilidioksidin talteenottoa biokaasulaitoksista vielä käytössä Suomessa, ja tässä minusta ollaan tehty paha virhe, kun ei olla tuettu näiden käynnistymistä millään lailla, että sitten meillä ei ole syntynyt niitä operaattoreita ja toimintaa ja teknologiatoimijoita, että me ollaan käytännössä tehty valinta, jos jossain vaiheessa tämä iso mittakaavan CCU, CCS lähtee liikkeelle, että se tullaan myös logistiikan osalta tekemään aika pitkälti niin kuin ulkomaisen teknologian ja osaamisen tiimoilta, että tässä ei pääse kehittymään tämmöiselle teknologia viejä ihmiselle ja uskovaisille, niin tähän on tosi hirvittävä ajatus, että me niin kuin ollaan siellä tuotannollisessa toiminnassa eikä päästä kiinni tähän asiaan, mitä voisi myyä maailmalle sitten, mutta käytännössä niin kuin toi on tarkoittanut sitä, että on itse pitänyt keski-eurooppalaista kalustoa, että se on niin kuin ihan tuttua tämmöiset isotankit, T75, niin niitä me ollaan käytetty tuossa, niitä saa liisattua ja niitä löytyy Suomenkin teillä ihan kulkemassa, ja niihin löytyy osaamistakin riittävästi, että näitä tankkausoperaatioita voidaan tehdä, mutta on se aikamoista
taiteilua, kun sitä lähtee pieni yritys, jonka pitäisi keskittyä sinne asiakkaansa päähän, niin askartelemaan kumppaneiden kanssa. Että kyllä siellä olisi operaattoreille tilaa, ja niitä varmaan tulee vielä ilmaantumaan tähän kenttään. Vähän kosketit tuossa, että seuraat varmasti tätä CCS-maailmaa niin kuin systeemitasolla enemmänkin. Niin nyt jos Jonne Hirvonen saisi päättää, että mitä tässä niin kuin te teette tärkeää palikkaa, mutta niin kuin itsekin hahmotat, että ei kaikkea pysty itse tekemään, niin mitä muuta sä haluaisit tässä niin kuin CCS-kentällä, CCUS-kentällä lähtisi tapahtumaan? Onko sä vetymiehiä? Ja kyllä mä oon sekaantunut vetyä aika runsaastikin, ja toivoisin tietysti, että siellä tapahtuu liikettä, ja se johtaa niin kuin siihen, miltä se näyttää tällä hetkellä, että siellä on valtava määrä kaikenlaisia investointiajatuksia. Ja mulle oikeastaan se malli on mennyt niin, että mitä isompi lukeva, sitä epäuskottavampi. Että me toivoisin, että jotkut maltisen kokoiset hankkeet menis eteenpäin, ja siitä varmasti seuraa jotakin hyvää. Me on sen verran optimisti teknologian suhteen, että sieltä kyllä lähdetään jotakin fiksuakin lopulta sitten tekemään, mutta se, että me ollaan nyt täysfokus sitten tuonne laitettu, ja siellä on vielä niin kuin, että tuonne syntyy aito markkina ja aito tarve sille korkeammalle niin kuin lopputuotteen hinnalle. Ja sehän vaatii regulaation muutosta, ja en tiedä, että onko meillä Suomessa sellaista kyvykkyyttä, että me saadaan regulaatio muuttumaan sitten tuolla SAF-puolella, missä lentopolttoaineet tehdään, siellähän näkyy jo vähän targetteja, että siellä voisi ehkä tarve olla tulossa. Minusta on tärkeää, jos tämmöinen tunnistetaan ja sillä on riittävä volyymi, että me ollaan pelissä ehkä mukana. Jälleen kerran ulkomaisella teknologialla, mikä harmittaa minua, mutta pitäisi tässä olla varianssia, että se on ehkä semmoinen niin ydinasia, että säkki sitten unohtuu paljon juttuja, ja tuo, mitä mainitsitte jossain kohti, ja tiedän, että olette sähköistäjiä joka ikinen niin kuin itsekin on. Että mun mielestä on tärkeää niin kuin vähentää päästöjä, ja sillä ei tosiaan ole tämän meidän yhteisen ilmakehän kannalta merkitystä, että onko ne biogeenisiä vai fossiilisia, että se niin kuin aiheuttaa samaa ilmiötä se kaasu, ja se sopii betoniin samalla lailla olipa se kumpaa vaan tuolla, että tehtäisiin fiksuja päätöksiä, niin kuin mietittäisiin vähän tulevaisuutta, että ehkä tämän niin kuin meidän biogeenisen hiilidioksidin aarreaittain tämä voi joskus vielä päätyä kiroukseksi sitten äkkiä, että tuolla metsäpuolellahan ollaan nyt paljon nähty sitä, että mitä meidän metsävarannot, niin miten se keskustelu on muuttunut tässä, kun ollaan ennen tuuletettu, ja nyt niin kuin huomataan, että saatetaan olla pulassa asiankaan. Eikö tätä samaa kävisi sitten täällä puolella? Joo, niin oikeastaan viittasit just tuohon noin siihen, että mitä me niin kuin ollaan näin, niin mehän nimenomaan etsitään noita kustannustehokkaita päästövähennyskeinoja. Se oli iso syy sille, että minkä takia Jonne kutsuttiin sut tähän meidän podcastiin, ja kiitos vielä, että siihen tosiaan pääsit nyt käymään, ja tosiaan vielä viittasit noihin vetyprojekteihin näin, niin se SAFfi näin, niin jos mä pikkasen omaa puheenvuoroni peilaan näin, niin yleisesti voidaan varmaan ajatella, että niin kuin lentäminen on aika lailla luksustuote, eli siitä voidaan tavallaan niin kuin maksaa enemmän, että se on niin kuin sosiaalisesti hyväksytympää sitten, että sinne vaaditaan sitä kalliimpaa vedystä tehtyä polttoainetta näin, koska siis sehän tietenkin varmaan olette toivottavasti kaikki samaa mieltä siitä näkemyksestä, että niin kuin suurin syy, miksi nuo vetyhankkeet ei etene, on justiin hinta näin, että se kustannustehokkuus ei ole sillä tasolla näin, mutta niin sitten taas toisaalta edelleen pitää muistaa se, että tämä tilanne ilmaston kannalta tämä heikkenee joka päivä valitettavasti, että niin kuin sinne sitä hiiltä nyt vaan tulee, ja meillä alkaa sitten jäätiköt kaikki muut tuolla sulaa. Siitä on paljon esimerkkejä viime ajoilta, ja sitten vielä ehkä sellainen, tämä nyt menee vähän paasaamiseksi näin, mutta niin se vaan on, että vaikka me nyt tähän hetkeenkin pysäytettäisiin niin kuin hiilidioksidin tupruttaminen taivaalle näin, niin lämpeneminenhän jatkuisi vielä pitkään, mutta kun me ei olla pysäytetty, vaan niin kuin me vaan jatketaan sen tupruttamista näin, niin tämä on nyt kyllä, sanotaanko näin, että hyvät keinot on tarpeen, ja on tosi hyvä, että niin kuin Suomesta niitä tulee, ja nimenomaan toivon todellakin, että tämä kustannustehokkuus, mistä nyt puhuit tässä, Jonne, että tämä toteutuu, koska sitten jos se toteutuu näin, niin tämä on ihan todella hyvin skaalattavissa oleva tuote. Joo, tälle itsekin uskotaan, että vielä ollaan ensiaskeleissa, että nyt on toinen asiakas tulossa rinkiin ja ensimmäinen sitten elementtipuolelta kohtapuoliin, mutta tämä on ehkä kertoo meidän teollisuuden alasta, että vielä tuo ensimmäinen teollinenkaan pilotti ei riittänyt, että se pitää nähdä vielä isommassa mittakaavassa, että siihen se
usko rakentuu ympärille, mutta kyllä nähdään niin kuin hyvin tämä skaalautuvuus. Ja olla rehellisiä kanssa niistä rajoista, että se rajoittuu niin kuin hyvin pitkälti sinne betonin esivalmisteisiin ja ehkä fokusoituu vielä tarkemmin johonkin tuotteisiin. Ja joka ikinen asiakas tätä ei välttämättä ota käyttöön, vaikka tietysti tavoitellaan, että tästä tulee standardi koko alalle tuolla puolella, mutta on siltikin isoa potentiaalia ennen kaikkea suomalaiselle yhtiölle, että nähdään kyllä, että voidaan edetä. Jos ei tähän niin kuin enempää loppukaneetteja tuu näin, niin varmaan voidaan todeta, että iso kiitos Jonnelle, että pääsit tähän meidän podcastiin haastateltavaksi. Ja kyllä mä uskallan meidän kaikkien puolesta niin kuin sanoa, että ei muuta kuin todella paljon onnea ja menestystä Carbonadeille, että arvostetaan todella paljon sitä, mitä teette siellä. Kiitos kun pysytte mukaan. Ja tää oli erittäin tervetullutta. Minusta on monia asioita, joista ei ääneen puhuta. Ja teidän podcastille voi nostaa sinne hattuja tässä. Ehkä itsekin vähän omia mietteitä, niin pääsi avaamaan pelkän markkinointipuheen takaa, että missä näen niitä hankaluuksia sitten toimialalla, joka liittyy hiilidioksidiin eri tavoilla hyödynnettynä tai varastoituna. Kiitos teille. Kiitos. Kiitos.